Ja sit mä oon taas nälkä. Niin perhana. Ja iit. Ah. Mulla jäi sitä niinku vielä vähän tolleen. Niinku mä tulin täyteen, totta kai. Noniin. Valmiina uuteen päivään. Kuulostaakin vielä siitä, että me voidaan vaikka selvittää tänään ulkona. Olis mun tavaraa. Ei paljon hyvä. Nyt täällä on joku susi taas. Terve! Miten menee? Haluatko sä puukasta? Ei me vielä olla lähes mihinkään. Aivan liian kylmä. Juu, 11% cured. Empty. Miks mä oon se mitään? Näin, 16% jo. Hän ei tarvikaan aina kuin ikuisuus tossa pitää odottamassa. Oho, mä oon huomannut kokonaan tällaista. No, se oli tyhjä, niin eipä se mitään. Olikin vähän jäänyt huomaamatta. No. Joo. Käväs nukkuu vielä 2 tunnin päikkäri. Sit lähetä. Vähän lämpösempi keli. Noin. Let's go. Tästä nyt ei olisi hirveän kylmä. No onhan täällä ihan saatana kylmä. Pakko. Pakko mennä. Pakko ehtii. Pakko löytää. Tuolla on susi vissiin. Onko se susi? No, voi se olla. Eikö se on toi kivi? Mulla on aika pitkä kävelymatka nyt edessä, nyt ei tarvitse mitään susia tai muita paskeja sieltä kyllä vastaan ihan hirveästi. Jos mä vielä muistan, kun mä jouduin vahingossa polttaa sen kartan, niin vähän niinku vaikea katsoa enää siitä. Oli vähän kylmä, piti saada lämpöä. Minä äljöpoltin kartaa. Pitää katsoa, jos löytäis vaikka perillä. Ja perhana tämä on kylmä, onko se vähän lämpenä? Joo, vähän on lämmennyt käri. Se on ihan ok, se on ihan ok. Jos se hyökkää, jota pelaa vastaan, ja se menee karkuun. Ja sit se kuolee. Sitten me tuskin löydetään sitä koskaan, koska me jaksetaan perässä lähteä juoksemaan. Kun vihdoin päästiin, niin mihin mä oon lähtenyt matkustamaan. Sieltä se tulee. Iii. Saat. Jaksat tapella enää. No jää sen tästä tähän suuntaan. Mä en näis muista. No mut oikeesti mä muistan, onks mä olis oikein sen suuntaan vai en. Well, balls. Kävelää, kaadun puu.
Ja ei ole kaikki hemmeti kaatunut puita ja muuta. Meillä on tehtävä. Täällä on kyllä kylmä, joo, mutta ei aina sinä niin kylmä. Nyt hiljaa variikset. Tätä yleensä huono onnea minun. Mikä se tähän suuntaan olla? Perhana kun minulla on hyvä muisti, kun en muista enää. Tuolla on jäniksiä, sillä voi joskus viedä semmosen jänisansa. Sekin on hyvä, että pitää vähän katsoa missä on jäniksiä. Onks toi karhu? Se on karhu. Voi paska. Jos ollaan rehellisiä, mä en muista, että sen takia pelissä on karhuja. No. That's gonna make things more interesting. So I'm gonna die. Sä pitääks et tuu tänne? Helvetti se oli. No, se olit sinä. Sä oot tarpeen paskaa. Samassa on ainakin tästä vähän ruokaa. Oh oh. Moi. Tää on hyvä. Näin vähän lämmitellään tässä. Näin. Mä oon ihan kiinni siinä kivasti. Joo. Niin no, kai mä voin sitä paistaa tässä tota vähän ruokaa samassa. Joo.
Voi saa riittää. Hiljaa susi, mua ei kiinnosta. Pysy vaan kaukana myös, niin mua ei kiinnosta. No, musta tuntuu, että ne ei pysy kovinkaan kaukana myös. Ei näy vielä. Syödä sitä pikkupalaa tästä. Noin. Jaha. Nothing to harvest. Joo. Tota, niin. Take torch. Sit ruvetaan vähän kattomaan. Jatkamme eteenpäin. Niin tehdään vaikeana aikana, silloin voi jatkaa eteenpäin. Kattokaa, me löydettiin sittenkin perille.